Tällä hetkellä mä oon muutaman kaverin kanssa täällä Vallilassa menossa UG:siin teknobileisiin. Siellä vallitsee mun mielestä omanlainen tunnelmansa. Toivottavasti mä pystyn kertomaan niistä jotain teillekin. House, deep house, techno. Okay, can I just have your name? What's up? Mennään hissillä täysin tuntemattomaan seikkailuun. Ja basso alkaa soimaan. Basso alkaa soimaan, jumalauta! Sauli, onks toi narikka jotenkin ilmanen vai? Siis toi on niin oma toiminen narikka. Sä voit jättää omalla riskillä sinne kamat tai olla jättämättä. Valvonta on varmaan aika lailla niin kuin henkilöluottosta ja niin kuin, että kaikki jättää omat kamansa siihen jos haluaa. Ja kannata mitään rahaa tai semmoista jättää. En mäkään jättää sitä arvokasta, mutta varmaan Rotsi voi ihan hyvin jättää. Onks mahdollista saada sut haastattelua, tällaista asiantuntija haastattelua? Ollaan tosiaan Tapion kanssa törmätty aiemmin Sompa-saunalla viime kesänä, milloin me tein sieltä pientä reportaasia kaupunkitilan käytöstä. Juttuja, missä voi ihmiset omaehtoisesti siitä lähialueelta tehdä jotain, mikä on niin oma homma. Voin laittaa linkkiä johonkin tähän kohtaan. Mitä sä oot tehnyt niin näissä konemusemeenissä? No siis mä aikoina olin Hytkyssä, perustin sen ja olin mukana järkkää bileitä. Mikä tässä viehättää tässä UG-meiningissä? Mä en osaa selittää, että tässä on se tietty fiilis, tietty meininki. Nämä UG-bileet on yleensä aika paljon paremmin. Vähän erilainen soundi. Nämä paljon parempi kuin tommoset. Semmoinen omalähtöinen, niin kuin, etenkin ennen se oli sitä, että kaikki on samaa porukkaa, kaikki niin kuin itse niin kuin tuo jotain siihen mukaan. Se ei ole semmoista kaupallista, niin kuin, että sä mietit asiakkaana johonkin ja niin kuin, ostat joku pitu kokemuksen. What is it, this one? I'm making a video blog. Video blog. What do you think about the Finnish nightlife, the Helsinki nightlife? Need more time for night parties, please. Stop doing this. Everything is closed. What? Are you kidding me? But sometimes you can find a very good parties like that. Yeah, this gives you a nice alternative. But you need more time for this. Maybe it should end at 6 or at 7, but not at 2 and at 4. Yeah. No. Oikeastaan olen tehnyt tästä videoblogia sattumassa näistä juhlista, niin mikä oli se näkemys tällaisesta? Kotirauha pitäisi vähän niin kuin turvata muillekin, tässä ihmiset yrittää nukkua lähistössä. Voinko mä voin ottaa hiasemalassa? No hiasemalassa ainakin pitää mennä, mutta halutaan vähän näin minkä ikäistä porukkaa siellä ja muuta. Hän kaikki on mun vieraita ja asiakkaita ensin ja osa on yhteistyöpaneita. Sinänsä bileitä arvostella sen enempää. Miten on bileisjärjestäjien niin kaikilla on mukava myös ulkopuolella? Joo, mä käyn sanomassa. Pistäkää nyt alun musiikkiäkin hieman. Tuu meille tähän alas, me jututaan vähän lisää. Ota joku henkkarin mukaan, pitää tuolla vähän pistää tehtävä loppuun. Kuten tälläkin kertoo näissä UG-bileissä usein saattaa käydä näin, että poliisit jossain vaiheessa astuu kehiin. Yleensä pyydetään laittaa volyymiä pikkasen hiljemmalle ja pyydetään järjestäjien tietoja. Se on vähän tuurista kiinni, että jatkuuko bileet vai ei. No siis pitäisi nyt ihmisten saada tehdä mitä ne haluaa, kunhan ne ei niin sanotusti muita vahingoita. Et musta on suorastaan hullu, että Helsingissä yökerrot sulkeutuu joskus 3:30 aikaa jo. Mä en ole ihan varma kerroinko mä oikeastaan tuon jutun aikana, mistä UG-bileissä sinne saa kysymys. Näin juridisesti ne kai on aika pitkälti yksityisbileitä, johon vaan myydään lippuja yleisesti. Ja sitten toinen vaihtoehto on, että ne on ehkä jossain vallatuissa paikoissa, hyölytysrakennuksessa tai sitten vaikka metsässä, johon vaan vie työnentoista laitteet paikalle ja ihmiset saa tulla vapaasti. Ja niissä on ylipäänsä vapautuneempi meininki. Sinne saa tuoda omia juomia. Kiteen kirkasta ponua, huikkaset! Noin pidempään auki. Sen lisäksi siellä on ehkä vähän lepposempaa jengiä mun mielestä. Joo, vlogia. Illat ylipäänsä siellä on aika paljon tapahtumarikkaampia. Hei, mä tein tällaista videoblogia. Mä tein tällaista videoblogia. Jaakko Keso. Sen mä haluaisin sanoa, että näin helsinkiläisnuorilla mun mielestä Helsingistä ei tehdä kiinnostavampaa kaupunkilla enää MTV Pushin tyyppisillä tapahtumilla. Vaan tukemalla semmoista orgaanista tapahtuma- ja kulttuurituotantoa, mitä täältä jo löytyy omasta takaa. Esimerkiksi ravintolapäivä tai siivouspäivä tai vaikka sitten tällaiset bileet. Valitettavasti tilanne kuitenkin on se, että
byrokratia tälle tapahtuman järjestämisellä aika tiukkaa ja raskasta, ja se passivoi paljon innokkaita tekijöitä. Tein jutun tästä, minkä aiemminkin jo mainitsin, missä on, puhutaan näistä teemoista. Siinä on hyviä juttuja, se on vähän pitkä, mutta suosittelen katsomaan silti. Tässä samassa jutussa myös haastattelin kaupungin insinööri Raimo K. Saarista, joka sanoi sillä lailla, että kaupunki kuuntelee, jos sille huudetaan. Raivoja pitää pikkusen kokeilla. Vaikka se on klisee, niin kaupunki olemme me. Meidän pitää siis olla aktiivisia ja haastaa kaupunkia järjestämällä lisää tapahtumia sillä tavalla, että paikkaa muutetaan. No mut nyt loppu paasaaminen. Halusin myös kiittää tässä edellisen videon suuresta kivasta vastaanotosta. Olin yllättynyt suuresta määrästä katsojia. Se miellytti kovasti ja inspiroi ja motivoi tekemään lisää juttuja. Kiitoksia ja nähdään.